Seuraavaksi mä kerron teille vähän, että missä mä itse oon tällä hetkellä mun meditoinnin kanssa ja miten mä tällä hetkellä nykyään meditoin ja mitä kaikkea mä oon saanut siitä irti. Siis tällä hetkellä mä meditoin noin 3 päivänä viikossa. Siis musta on tuntunut siltä, että mä oon meditoinut sen melkein 10 vuotta enemmän tai vähemmän säännöllisesti. Ja mulla on ollut enemmän sellaisia kausia myös, jossa mä oon meditoinut joka päivä. Ja sitten taas tällaisia kausia, missä mä meditoin aina silloin, kun siltä tuntuu. Ja tällä hetkellä tää tämänhetkinen tahti tuntuu tosi hyvältä. Musta tuntuu, että mä oon meditoinut sen verran paljon, että ihan joka päivä ihan tavallisessa elämässä niin mulla on paljon semmoisia hetkiä, missä mä voin antaa itselleni sitä tilaa ja semmoista huomiointikykyä ilman sitä, että mä istun tyynyllä ja menen siihen tarkoituksellisesti meditoimaan, vaan mä voin olla läsnä niin kuin monessa muussakin hetkessä mun arjessa. Ja tietenkin se päätavoite olisi se, että voisi olla mahdollisimman paljon läsnä koko ajan. Ja mä yritän harjoittaa sitä meditaatioa periaatteessa niin kuin päivittäin ilman sellaisia erillisiä sessioita tällä hetkellä. Ja mä oon siis saanut meditoinnista mun elämään tosi paljon hyötyä. Mun täytyy vaan sen verran sanoa siitä, että se ei välttämättä tuu heti ja se ei välttämättä ole niin obvious, eli sellaista ilmiselkeätä, kun niitä hyötyjä saa, että sä saatat huomata ne vasta niin kuin vähän ajan päästä, että sä alat tajuaan, että hetkinen, että mä oon muuten pystynyt huomioimaan mun semmosia tunnetiloja ja fiiliksiä paljon monimuotoisemmin kuin aikaisemmin, tai ehkä sä oot pystynyt paremmin kohtaa jotain tunteita, jotka sulla aikaisemmin oli hautautuneena. Jotenkin se yleinen fiilis on se, mitä mä oon meditoinnista saanut, niin se on semmoinen niin kuin lisääntyneen tilan fiilis, että mulla on enemmän tilaa mun ajatuksille ja mun tuntemuksille ja enemmän semmoista niin kuin kykyä olla nimenomaan läsnä ja tuntea kaikki asiat semmoisena kuin ne on. Jos tämä käy sulle yhtään järkeä, tai toivottavasti tämä käy sulle yhtäänkään järkeä. Mutta toi on mun niinku kokemus meditoinnista ja mä aion jatkaa tällä samalla tyylillä nyt, että mulla ei ole mitään sellaista säännöllistä meditointiaikataulua. Mä joskus saatan ihan erikseen mennä meditoimaan, mutta mä yritän enemmänkin harjoittaa sitä läsnäoloa ja semmoista mieli-keho-yhteyttä niin kuin mun jokapäiväisessä arjessa ja varsinkin semmoisissa hankalissa tilanteissa, esimerkiksi työpaikoilla tai ihmissuhteissa tai muissa semmoisissa stressaavissa tilanteissa, missä on sitä painetta tai sellaisia niin kuin yleisesti vaan hankalia hetkiä, niin mä yritän erityisesti olla niissä tosi läsnä ja toimia niin kuin siitä läsnäolosta käsin. Mutta se on tosi isosti meditoinnin ansiota, että mä oon pystynyt luomaan mun elämään mieleen sitä tilaa ja semmoista voimakkaampaa kehomieliyhteyttä. Ne on tosi arvokkaita juttuja. Jos sä et sillain vielä tiedä, että miltä ne tuntuu ja millaisia ne on, niin se ei välttämättä kuulosta houkuttelevalta, mutta luota muuhun, kun mä sanon, että se on paljon parempaa kuin se, että esimerkiksi sä pystyt keskittyyn pitkään tai jotain muuta tällaista, että sulla on vähemmän ahdistusta tai tällaisia juttuja, jotka on itsessäänkin tosi jees, mutta toi lisääntynyt tilantuntu ja se yhteys ja semmoinen maadottuneisuus oman kehon ja mielen kanssa, niin se on niinku se oikea palkinto, mitä se meditointi on mulle tuonut. Ja just, jos sä oot vasta aloittamassa ja sä oot kiinnostunut meditoinnista tai sä haluat ns. Kehittyä, sä haluat löytää siitä meditoinnista sen ytimen, että mitä se oikeasti on, niin silloin mä suosittelen kyllä sitä niin kuin säännöllistä harjoittelua, että sulla on vaikka joka päivällä joku tietty aika, kun sä meditoit, niin siinä se kehitys tapahtuu nopeammin. Mutta sitten samaan aikaan myös, jos sua ei yhtään huvita meditointi, niin ei sun sitä ole mitenkään pakko tehdä, ja se ei välttämättä edes ole niin rakentavaa, jos se ei yhtään niin kuin nappaa. Et ei sitä sen takia vaan, jos sä esimerkiksi ajattelet, että sä tykkäät tämmöisistä henkisistä jutuista, tykkäät itsesi kehittämisestä ja semmoisen merkityksellisen elämän tavoittelusta, mutta jos se meditointi ei huvita, niin sun ei todellakaan tarvi meditoida, että sä voit elää semmoista niin kuin tiedostavaa elämää ja tavoitella hyvinvointia monella elämän osa-alueella ja sellaista niin kuin ylipäätään merkityksellistä ja hyvää elämää, niin sä et tietenkään tarvi siihen meditointia.
Itselle se meditointi on ollut hyvä väline tämän saavuttamiseen, mutta mulla on ollut samaan aikaan se oma halu tehdä sitä ja mennä eteenpäin sen kanssa.